Finlandin AI-kumppanuuspaketti nyt saatavilla yrityksille. Asiakaslupausemme: toimimme ulkoistettuna AI-johtoryhmänänne ja varmistamme kilpailuetunne nyt ja tulevaisuudessa. Tämä on enemmän kuin palvelu, se on strateginen kumppanuus. AI-kumppanimallissa integroimme asiantuntemuksemme syvälle liiketoimintaanne ja toimimme proaktiivisena, ulkoistettuna AI-johtoryhmänänne. Emme ainoastaan reagoi tarpeisiinne, vaan ennakoimme tulevaa, seuraamme markkinaa ja varmistamme, että olette aina askeleen edellä kilpailijoitanne. Kenelle sopii? Yrityksille, jotka eivät halua ainoastaan seurata kehitystä, vaan johtaa sitä. Tämä kumppanuus on suunniteltu kunnianhimoisille markkinajohtajille ja tulevaisuuden edelläkävijöille, jotka ymmärtävät, että jatkuva innovaatio ja strateginen tekoälyn hyödyntäminen ovat avain kestävään menestykseen. Mitä pakettimme sisältää? Kaikki AI-kasvupaketin osat. Jatkuva strateginen konsultointi. Kuukausittainen strategiapalaveri yrityksen johdon kanssa. Räätälöity analytiikka ja kuukausiraportointi. Seuraamme sovittuja mittareita ja raportoimme tärkeimmistä oivalluksista. Uusien AI-työkalujen ja trendien aktiivinen seuranta. Testaamme ja suosittelemme jatkuvasti uusia liiketoimintaanne sopivia ratkaisuja. Verkostoitumismahdollisuudet. Hyödynnämme omaa verkostoamme ja tuomme tietoonne potentiaalisia teknologia- ja startup-kumppaneita. Oletko valmis investoimaan tulevaisuuteesi? Ota yhteyttä, niin keskustellaan, miten AI Finland voi kiihdyttää menestystäsi. AI Finland on luotu yhdelle ainoalle periaatteelle. Uskomme, että ihmisen vision ja tekoälyn tehokkuuden yhdistelmä on suurin liiketoimintamahdollisuus sitten internetin keksimisen. Siksi rakensimme itsemme todisteeksi. Koko brändimme, strategiamme ja palvelumme on luotu tämän yhteistyön tuloksena. Meidän tehtävämme on auttaa muita suomalaisia yrityksiä valitsemaan arkkitehdin polku. Teemme sen tarjoamalla selkeitä, konkreettisia palveluita, jotka muuttavat teorian tuloksiksi. AI Kickstarter on sinun projektis ensimmäinen piirustus, selkeä suunnitelma ja tiekartta. AI Content Impact Bundle on tehokas tuotantolinjasi, joka luo jatkuvalla syötöllä vaikuttavaa materiaalia. AI Brand Accelerator Pro on pääsuunnittelijan strategiapöytä, jossa kirkastetaan brändisi ydin- ja erottautumistekijät datan avulla. AI-kumppani on jatkuva kumppanuutesi rakennustyömaalla, joka varmistaa, että pysyt aina kehityksen kärjessä. Tämä vallankumous ei odota, se tapahtuu nyt. Kysymys ei ole enää jos. Tekoäly ei ole työkalu. Se on uusi teollinen vallankumous. Oletko valmis? Tekoäly muuttaa maailmaa nopeammin kuin mikään teknologia ennen sitä. Se ei ole vain uusi ohjelmisto, vaan täysin uusi tapa ajatella, luoda ja johtaa. Tällä videolla kerromme, miksi AI Finland perustettiin ja miten me autamme suomalaisia yrityksiä olemaan tämän vallankumouksen voittajia, emme sivusta katsojia. Emme enää seiso digitaalisen vallankumouksen porteilla, olemme syvällä sen ytimessä. Tekoäly on tänä päivänä kuin sähkö 1400-luvun alussa. Perustavanlaatuinen voima, joka tulee muuttamaan kaiken teollisuuden, luovuuden ja liiketoiminnan. Kyse ei ole enää yksittäisistä työkaluista tai tehokkuusloikista. Kyse on täysin uudesta paradigmasta, jossa ihmisen luovuutta ja strategiaa ei korvata, vaan ne moninkertaistetaan tekoälyn laskentatehon avulla. Tässä historiallisessa murroksessa yrityksillä on edessään kaksi polkua. Polku 1, sivusta katsoja. Sivusta katsoja odottaa. Hän seuraa uutisia, kokeilee ehkä muutamaa ilmaista työkalua ja toteaa, että tämä ei vielä koske meitä.